Ja siitä se lähtee Seematolla sitten Tero Katajiston Mission number 7 eli 7. maailmanmestaruus on täällä hapusassa veteraani-ikäluokassa ja venäläinen vastustaja Kasako on ensin Katajistolla vastassa. Hän edustaa siviilissä Ilmajoen kisailijoita. Raamaton kamppailu on päättynyt. Matt ei voittaja winner. Ensin Basar Turki Turki. Raamatolle sitten on sarja 63 kiloa, ottelu 107. Matt ei. Category 63 kilos, match number 107. Alexander Serebrinnikov, Venäjä, Rasija, Ahmed Yildirim, Turki, Turki. Parikymmentä sekuntia Katajistolla avausjaksoa jäljellä. Venäläinen on hankkinut siellä aktiivisella painillaan ensimmäisen pisteen. Eli Katajistolle kaksi passiivisuushuomautusta on siellä tullut. Ja sehän tarkoittaa aktiivisemmalle painijalle sitten aina lennosta yhtä pistettä. 10 sekuntia avausjaksoa jäljellä. Veematolla suomalaisjohto. Ahti Kettunen johtaa 2 minuutin painin jälkeen 4-1 saksalaista Hammeria vastaan. Ja siellä Seppo Yliannuksela ja Jussi Ketonen antavat sitten ohjeita Katajistolle 1-0 venäläisjohto. Mutta vielä 2 minuuttia totta kai Katajistolla aikaa kääntää kamppailu. Red, red! Go, vysi, держи go! Ja lääkintää sitten tuonne C-matolle siellä. Dr. Bleeding. Katajiston nokka vuotaa ja verta sieltä tulee, joten se pitäisi nyt saada tuolla C-matolla tilkittyä ennen kuin ottelua jatketaan. Ahti Kettunen jatkaa kamppailuaan B-matolla 4-1 johdossa ja toinen 2 minuuttinen menossa. Красный, смотри голову, иначе кошу получишь. Aamatolla on jotain häikkää, se häikkäi tänne asti. Välityy ja technical problems, se tulee viestiä tänne kuluttamaan. Ja siitä sitten C-matolla Katajisto aloittaa toisen 2 minuuttinen Venäjän Kasako johtaa 1-0. Ja yhteen käteen pyrkii tiukasti sinne Katajisto kiinni. Sieltä pystyy aina pisteitä kyllä tekemään, joten nyt on aivan oikea meininki Ilmajokisella. Ahnaasti on aktiivisempi kyllä nyt tässä Katajisto aivan oikein mattotuomarilla. Siellä heti punainen ja pikkuisen heiluu, mutta hyvin tulee myös Kasako yhteen käteen. Minuutti 10 sekuntia. Nyt punainen sitten on passiivinen. Se oli vasta ensimmäinen passiivisuushuomautus Kasakoville. Vielä ei tullut Katajistolle pistettä. Viimeinen minuutti lähtee käyntiin. Ja nyt jos Tero pystyisi olemaan tässä toisen kerran vielä aktiivisempi, niin silloin tulisi tasoittava 1-1 piste. Yhteen käteen menee Kasako tiukasti. Katajisto painaa siellä kuitenkin kättä alla. 40 sekuntia ja yhtä pistettä tarvitaan.
tarvii katajisto ilman muuta tässä. 1-1 tilanne riittäisi tasoittavalla pisteellä Tervajokiselle. Ja nyt se tulee. Valkoista näytetään täältä ja kumpikaan tuomari eivät siihen yhtyneet. Viimeinen puoli minuuttia lähtee. Nyt tarvitaan katajistolta jonkunnäköinen rynnistys tässä. 1-1 tilanne riittää suomalaiselle Seematolla. Mutta ei mene tuo, tai ei pysty ajamaan passiivisuus huomautusta enää venäläiselle, ja näin Seematolla päättyy kamppailu on the matchin voittaja winner Karitson Kasakov Venäjä Rassia. Ja Kintaalla viittaa siellä katajisto ottelun tuomaristoon. Hänen mielestään ottelu ei mennyt nyt sääntöjen mukaan. Matto B, voittaja, winner A.